Meissä on toinen suurempi minä. Lajin minä. Suvun minä. Ihminen on aina luonnon pakosta tietämättään elänyt tälle minälle. Tämä suuri minä on saatava tietoiseksi. Vasta sitten voi yksilön pieni minäkin nähdä elämällään olevan jonkun tarkoituksen. Toisin sanoen, olla onnellinen. Le temps des cerises et gai rossignol et merle moqueur seront tous en fête. Pariisin vuoden 1871 kommuuni oli historian ensimmäinen sosialistinen yhteiskuntakokeilu. Ainutkertainenkin, koska kaikki sosialistisen liikkeen vivahteet osallistuivat. Yksikään ei peräytynyt, yhtäkään ei suljettu pois. Kirsikan kukkien aika on kommunin laulu. Me uskomme, että tämän päivän työläisillä on oikeus ottaa haltuunsa tuotantovälineet, aivan kuten talonpojat vuonna 1789 ottivat haltuunsa maan. Hienoin kommunielokuva on venäläinen, Uusi Babylon. Esille astuivat Pariisin todelliset naiset, yhtä sankarillisina, jaloina ja uhrautuvaisina kuin klassillisen muinaisajan naiset. Työtä tekevä, ajatteleva, taisteleva, verta vuotava, mutta historiallisen aloitteensa antamasta innoituksesta sädehtivä Pariisi miltei unohti porttiensa ulkopuolella olevat ihmissyöjät ryhtyessään rakentamaan uutta yhteiskuntaa. Kommunin kokemus viritti vuosisadan ajan sosialistista ajatusta. Kirsikan kukkien aikalaulu antoi nimen Ranskan kansanrintaman elokuvalle vuonna 1937. Kommunin päivät päättyivät toukokuun lopulla 1871 verilöylyyn. Yli 20 000 pariisilaista tapettiin. Versailles'n joukot ampuivat, silpoivat ja seivästivät naisia ja lapsia viimeisten 6 päivän aikana. Sikäli kuin voimme muistaa, mitään vastaavaa ei ole tapahtunut historian aikana. Jatkossakin väkivallan aste on hirvein, kun kohteena on sosialismi. Vappu on työläisten kansainvälinen juhlapäivä. Vuoden 1929 Saksassa se oli verinen. Guernica, Espanja 1937. Natsi-Saksan koneet kylvävät kuolemaa siviiliväestön päälle. Tuhannet kuulevat. Vietnam. Suurvalta soveltaa pieneen Kaakkois-Aasian maahan poltetun maan taktiikkaa.
Santiago de Chile 1973. Washington osallistuu laillisesti valitun hallituksen kaatamiseen. Ulkoministeri Kissinger tosin saa rauhan Nobel-palkinnon vasta vuosia myöhemmin. Mikä tekee sosialismista niin pelätyn asian? Täynnä välkettä kimmeltävää. Elokuu 1844, Pariisi. Voltairen ja Diderotin kantapaikka Café de la Régence. Kaksi miestä tapaa ja piirtää 10 päivän aikana epäilemättä olutlasin äärellä Euroopan seuraavien 150 vuoden käsikirjoituksen. Aave kummittelee Euroopassa. Kommunismin aave. Kaikki vanhan Euroopan mahdit ovat liittoutuneet pyhään ajojahtiin tätä aavetta vastaan. Paavi ja tsaari, Metternich ja Guizot, Ranskan radikaalit ja Saksan poliisit. Mutta mikä on tavaran arvo? Sen tuottamiseen käytetyn yhteisen työn esineellinen muoto. Ja millä me sen suuruutta mittaamme? Siihen sisältyvän työn määrällä. Sama pantomiimin keinoin maailman tunnetuin koomikko ilmentää työn olemusta. Usein on sanottu, että sosialismin perusajatukset löytyvät jo Raamatusta. Jeesus katsahti häneen, rakasti häntä ja sanoi, yksi sinulta puuttuu. Mene ja myy kaikki, mitä sinulla on, ja anna rahat köyhille, niin sinulla on aarre taivaassa. Kuinka vaikea onkaan niiden, jotka paljon omistavat, päästä Jumalan valtakuntaan. Altri flagellerete nelle vostre sinagoghe e perseguiterete di città in città finché non ricadrà su voi tutto. Marxilaisen ohjaajan muotokuva Jeesuksesta, valkokankaan hieno. Näitä samoja kasvoja kohtaamme työväen kokouksista otetuissa vanhoissa valokuvissa. In verità vi dico tutto ciò ricadrà su questa generazione. Ah, Gerusalemme, Gerusalemme, che uccidi i profeti e lapidi quelli che ti sono mandati. Quante volte io ho voluto radunare insieme i tuoi figli, come una gallina raduna i suoi pulcini sotto le sue ali, e voi non avete voluto. Miehitetty Rooma 1944. Pappi ja kommunisti otetaan Gestapon autoon. Halt! Endo! Los, keiner wird sich! Einsteig! Los, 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 Gott! Dabei! Auf! Heidän yhteytensä tiivistyy kuoleman sellissä. Senta, Don Pietro. Io non so se resteremo ancora molto insieme o se avremo occasione di rivederci, ma io la voglio ringraziare per tutto quello che ha fatto per me, per noi. No, mi lasci dire, bisogna che io le dica la verità. Ranskan suuri vallankumous synnytti haaveen seuraavasta askeleesta. Sosialismi syventäisi sen, mitä kansa Ranskassa saavutti. Luvun suuri korkokuva. Helmikuun vallankumous Venäjällä. Kaikki tiet, utopiankin, ovat vielä auki. Vallankumouksen etujoukko.
kuva on yhtä hämärä kuin näiden miesten tulevaisuus. Vladimir Iljitš Lenin. Filmikuvia on kaikkiaan muutamia kymmeniä. Neuvostoelokuva oli usein lohdutonta arkea eläville toivon valo. Kaikkialla, missä uneksitaan. Petrograd 1917. Nuoren työläisen tarina. Tietoisuuden kiteytymisen jalo teema. Sisällissodan legenda ja raadollisuus. Myös nuotit tulevan reaalisosialismin ristiriidoille. Fiktio, joka dokumenttien puutteessa on saavuttanut elokuvatotuuden aseman. Lenin Suomen asemalla 1917. Kaikki uskonnollisen ilmestyksen tuntomerkit. Sosialismin perustan laskijat pitivät itsestään selvänä, että sosialismi toteutuisi ensiksi suurissa teollisuusmaissa. Ranskassa, Saksassa, Englannissa, Yhdysvalloissa. I dreamed I saw Joe Hill last night, alive as you and me. Says I, but Joe, you're 10 years dead, I never. Died, says he. I never died, says he. Joe Hill, ruotsalaissyntyinen työläinen, ammattiyhdistysaktivisti ja lauluntekijä teloitettiin 1916 poliittisista syistä. Saapuminen vapauden maahan. 14 miljoonaa emigranttia 1900-luvun ensimmäisten 2 vuosikymmenen aikana. Tässä heidän ymmärtäjänsä. Kuvat kertovat, kuinka maasta tuli kansojen sulatusuuni. Tiedämme, ettei mikään ollut luonnollisempaa kuin sosialistinen ajatus. Pientenkin kansojen emigrantit saattoivat elää pää pystyssä. Sosialismi antoi heille identiteetin. Sosialismi kiinnosti valistuneita ihmisiä heidän näkökannastaan riippumatta. Elokuvaohjaaja David Waugh Griffith
konservatiivi, näytti luokkayhteiskunnan ankarat tosiasiat lahjomattomasti. Porvaristo on hukuttanut hurskaan haaveilun, ritarillisen innostuksen ja poroporvarillisen kaihomielisyyden pyhät väreilyt itsekkään harkinnan jääkylmään veteen. En voi hyväksyä kapitalismin rumaa maailmankuvaa, sen virittämiä brutaaleja taistelutilanteita ja niiden aiheuttamaa tarpeetonta kärsimystä, sen vanhakantaisia ja irrationaaleja taloudellisia rakenteita, raakoja sosiaalisia vastakohtia, moraalista paatuneisuutta ja henkistä rappiotilaa. IVV eli tuplajuu oli kapitalistien eniten pelkäämä ammattiyhdistys. Kasvu oli räjähtävä. IVV otti ensimmäisenä ja ainoana huomioon naiset, mustaihoiset, huonoimmin palkatut. Kullan ylivalta on jo hallinnut liian kauan. Raha ei voi olla terve pohja sivilisaatiolle. On jo aika luoda yhteiskunnan perusteet uudelleen. Me elämme yhteiskunnallisen muutoksen aattoa. Lakon odotus, Hampurin satama ja 1800-luvun loppu. Werner Hochbaumin elokuva. Varhaiset elokuvan tekijät olivat kovaa ainetta. Lakko, työn ja pääoman etupiirien törmäys, on aihe, jota myöhemmät pullamössösukupolvien filmaajat eivät hallitse. Lakkoliikehdinnän muuan lakipiste vuosisadan alussa. Yhden vuoden aikana 4000 lakkoa. Lakkotaistelu Griffithin kuvaamana. Nykyisjakso mestariteoksessa Suvaitsemattomuus. Sota on käynyt läpi maiseman, kotien, elinkeinorakenteiden. Näiden kuvien edessä on vaikea kuvitella, että joku voisi hyötyä sodasta, mutta niin on. Maailmansota oli luokkataistelujen luonnollinen jatko. Kun Eurooppa oli koko 1800-luvun ajan saarnannut ihmisyyttä kirkoissa, jotka se nyt tuhoaa tykein, ja kirjoissa, joita sotilaat polttavat kuin halkoja.
20. vuosisadalla humanismi on unohdettu ja ryvetetty. Kautta historian on käyty sotia valloituksen ja ryöväyksen vuoksi. Siinä sota pähkinänkuoressa. Herraluokka on aina julistanut sodat, taistelun käyvät aina alamaiset. Valkokankaan viiltävin näky työn ja pääoman ristiriidasta. Työ tehdään ja kapitalistien vauraus luodaan maan alla epäinhimillisissä olosuhteissa. Saksa 1932. Filmikuvista syntyy vaikutelma, että suuret toiveet olivat täyttyneet. Hans Eislerin ja Bertolt Brechtin solidaarisuuslaulu kaikui yhä myös todellisilla kaduilla. Nuoren työläisen roolin näytteli työväenlaulaja Ernst Busch. Elämä on muutakin kuin työtä ja taistelua, vapaa-aikaa uuden hengen elävöittämänä. Ranska 1936, kansanrintaman haaveellinen vaihe. Ihmisyyden hyvä tila, jossa jokainen tuhansista kasvoista on muistettava ja täysi. Työläiset perustavat osuuskunnan. He omistavat nyt oman työnsä. Yhdysvallat, suuri pulakausi. Työttömät ja ponnistus yhteisen päämäärän hyväksi. Kuin unessa ongelmien ratkaisu häämöttää. Miksei niin voisi tapahtua myös maan, maailmanlaajuisesti? Kolmekymmentäluvun mestariteos, jonka inspiroimana jopa Hollywoodissa saatettiin puhua vähäväkisten asiaa. It's like Casey says, fella ain't got a soul of his own, just a little piece of a big soul. The one big soul that belongs to everybody.
Then what, Tom? Then it don't matter. I'll be all around in the dark. I'll be everywhere. Wherever you can look. Puhumattakaan Neuvostoliitosta. Reaalinen sosialismi oli jo tosiasia. Ainakin kuvissa. Aleksandr Dolchenko kuvasi raskasta teollisuutta. Neuvostovaltiosta oli tullut moderni teollisuusmaa. Arm vorwärts, vorwärts, Bolschewik. Gegen Hunger, Dreck und Blut. Für Sowjet und Republik. Materiaalinen mahti ällistytti. Todistajina suurimmat elokuvan tekijät. Joris Ivens. Giga Verto. Todellinen maailma oli ongelmallisempi. Kirjarovio Saksassa 1933. Päällimmäisenä palavat humanismin ja sosialismin klassikot. Viljaa tuhotaan. Markkinat ovat tärkeämmät kuin ihminen. Tämä maailma on tarujen maa. Tämä elämä oli satujen noita ympyrä. Oli olemassa niin paljon ruokaa, että suunniteltiin sen valmistuksen vähentämistä. Tuhottiin, poltettiin elintarpeita. Ja kuitenkin lukemattomat eivät saaneet syödä. 1932. Kolmasosa Yhdysvaltojen työläisistä on työttöminä. Maan rikkain 5% ansaitsee kolmasosan tuloista. 20-luvun liikemiespresidentit alensivat johdonmukaisesti rikkaiden verotusastetta. Ongelmien Ranska. Taloudellisen ahdingon lisäksi antisemitismi, ulkomaalaisviha, huijauksien ja ahneuden täysiskaala. Joris Ivens vangitsi taianomaisesti Saksan katujen tunnelman ja konfliktin. Kuinka moni heistä oli pian vankilassa, maanpaossa, joukkohaudassa? Näissä Hitlerin valtaan nousua edeltävissä kuvissa toinen Saksa, sosialistinen vaihtoehto, katoaa. Se katosi myös yksityisellä tasolla. Kansalainen valintatilanteessa, näyttelijä niin ikään. Näyttelijä Heinrich George vakiintuu proletaarielokuvan ikoniksi. Ich also schon hingehören, zu meinen Klassengenossen gehöre ich. Und wo ich hingehöre, da gehört doch der Junge hin. Zu Ihren Klassengenossen. Zur
Internationale, wollen Sie sagen? Was? Jawohl, zur Internationale. Wo sind Sie geboren? Nur in Berlin. 2 vuotta myöhemmin. Poika on valinnut natsismin. Isä epäröi hetken. Aber wo? In welchem Land? Nun, Mensch. In Deutschland natürlich. In Deutschland. Jawohl. Näyttelijä teki elämässä saman valinnan. Unserem Deutschland. Das überlegen Sie sich mal. Espanjan tasavallan kansalaisia. Toivon kuvaa vielä, vaikka kenraali Francon joukot ovat aloittaneet sodan. Länsimaat eivät tue laillista tasavaltaa hetkellä, jolloin fasistimaat tukevat kapinaa avoimesti. Maailmansodan draama on avattu. Kansalaisten tunneaaltoa vastasi kansainvälinen solidaarisuus. Suurin kansainvälinen yksikkö oli amerikkalaisten Lincoln-prikaati. Tämä on heidän oma laulunsa. There's a valley in Spain called Jarama. It's a place that we all know so well. It was there that we fought against the fascists. We saw a peaceful valley turn to hell. Jaraman taistelussa kaatui 2/3 siinä taistelleesta amerikkalaisesta vapaaehtoisesta. He olivat lähteneet taisteluun vastoin maansa johdon määräyksiä. Lincoln-prikaati oli ensimmäinen amerikkalainen armeijakunta, joka taisteli täysin tasa-arvoisena, ilman rotuerottelua. This is a true face of men going into action. It is a little different from any other face that you will ever see. Joris Ivensin kuvia, Ernst Hemingwayn ääni. Kuvia taistelun tarkoituksesta. Rauhan askareet, tasa-arvon periaate. This Spanish earth is dry and hard. And the faces of the men who worked that earth are hard and dried from the sun. This worthless land with water will yield much. For 50 years we've wanted to irrigate, but they held us back. Now we will bring water to it to raise food for the defenders of Madrid. Kirjailija George Orwell oli kansainvälisen prikaatin sotilas. Niin paljon kuin tuohon aikaan tulikin kirotuksia sadatelluksi, jälkeenpäin tajusi ollensa yhteydessä johonkin harvinaiseen ja arvokkaaseen. Olin ollut yhteisössä, jossa toivo oli normaalimpaa kuin välinpitämättömyys ja kyynisyys, jossa sana toveri merkitsi toveruutta, eikä kuten useimmissa maissa, tyhjää sanaa. Olin hengittänyt tasa-arvon ilmaa. Pennsylvania 1933. Armottomat kuvat voisivat olla Chicagosta vuodelta 1937 tai Detroitista 1934, jossa poliisi ampui 5 lakkoilevaa työläistä. Muutamaa päivää myöhemmin Detroitiin saapui maineikas meksikolainen taiteilija Diego Rivera. Häneltä oli tilattu jättimäinen fresko. Romanttinen näky pohjoisen työväestön ja etelän maatalousväestön liitosta. Ihmiskunnan ja Amerikan uuden loiston aamunkoitto. Luomiskertomus, jossa kohtasivat atsteekkien myytit ja neuvostopropagandan tyylillinen isku. Riveran seuraava fresko ei valmistunut. Rockefeller Center tuhosi työn, koska siinä oli kiusallinen yksityiskohta. Pelätyn ihmisen kasvot. Thank you.
ajatuksessaan. Maan, kansat liitti yhteen kaikkialla. Hän koko ihmiskunnan kohtaloa päässään kantoi. Leninin vaimo Nadezhda Krupskaja sanoi, että Leninin hautajaiset olivat viimeinen aito välähdys vallankumouksesta todellisena kansanomaisena virtauksena. 20-luvun alun tapaus olivat Tutankhamonin haudat. Haave ikuisesta elämästä sulautui myös sosialistiseen utopiaan. Lenin balsamoitiin. Hänen leskensä vastusti, mutta sivuutettiin häirikkönä. Stalin heitti hyvän jokin. Jos nalkutus ei lopu, vaihdamme Leninille uuden lesken. Samalla kun palsamoijat vekslailivat perustanlaskija verien kanssa, alkoi puolueen verenvuoto. Leninin lähimmät toverit. Näistä kantajista yksi koki luonnollisen kuoleman. Aleksandr Dovchenko kuvasi kollektivisoinnin alkuvaiheita. Elokuvaa Maa on usein sanottu maailman kauneimmaksi. Voiko arviota horjuttaa tieto kollektivisoinnin väkivaltaisuudesta? Tai tieto, että Ukrainan nälänhätä vaati 5 miljoonaa ihmishenkeä? Ovatko varsinkaan dokumenttielokuvat objektiivisia? Kuinka kaukana taide ja teoria saavat olla siitä, mitä elämä oikeasti oli? Mitä on rivien välissä? Historian tärkeimmät sivut ovat kirjoittamattomat, varsinkin kärsimyksien historian. Kuvaamatta ne jäävät melkein aina. Ehkä kuvien ensimmäinen velvollisuus on tuottaa mielihyvää. Kubanin kasakat oli 1940-luvun kolhoosin musikaali. Marxin mukaan historiassa kaikki tapahtuu kahdesti. Ensimmäinen kerta on murhenäytelmä, toinen komedia. Todellisuuspaon tunnetuin vertauskuva on Hollywood. Mutta näiden kuvien rinnalla Hollywood jää toiseksi. Tämä oli sosialistista realismia. Takuukuvaa sille, että unelma oli käytännössäkin tosi. Taiteen tuli kuvata elämää sellaisena kuin se voisi olla. Kuvat vaikuttavat suoraan selkäytimeen. Mutta onko erityisen todistusvoimainen kuva kuin elämä itse? Itse asiassa isoin väärennös. Kuvien maailma elää omaa elämäänsä.
I could hear the dull buzz of the bee in the blossom as you Iskurityöläinen Stahanov pääsi Time-lehden kanteen. Tarina tuotantonormit 14-kertaisesti ylittäneestä työläisestä lienee liikuttanut liukuhihnajärjestelmän hienouksia hionutta Henry Fordia. Stahanovilaisuuden ilmiö oli Valkokankaalla ennen kuin se sai nimen. Myöhemmin sankaritarina paljastettiin lavastukseksi. Missä määrin elämä on aina näytelmää? Ainakin 30-luvulla politiikasta tuli valtion ohjaustaidetta. Stalinin kanava 30-luvun alussa. Stalinin kanava osoittautui käyttökelvottomaksi, mutta vaati kymmeniä tuhansia uhreja. Jäljellä ovat kuvat ja niiden uskonvarmuus. Valtiollisen poliisin miehiä on vain 37,000 miestä kohti, mutta kaikki rakastavat heitä. Ja tuo rakkaus siirtää Karjalan järkäleitä. Oikeuden istunto. Tuomiot putoavat rutiinimaisesti. Ampukaa nuo hullut koirat, toistaa syyttäjä. Uusiutuvan puolueen parhaimmisto seurasi näytelmää. Katoavia ovat vain ihmishenget, monet heistäkin jo pian. Heidän edessään olivat miehet, jotka 20 vuotta aiemmin tekivät vallankumouksen, ja joiden sisintä oli joskus ennen polttanut suuri ihanteellisuus. Marsalkka Tuhatsevski, armeijan merkittävin upseeri. Grigori Tsinoviev, mies Leninin lähipiiristä. Nikolai Buharin, puolueen lemmikki. Lev Trotski, puna-armeijan päällikkö ja vallankumouksen arkkitehti. Mitä jos Stalinin sijasta hän olisi noussut korkeimpaan valtaan? He hoitivat Trotskin murhan. Joskaan yhtään kyyneltä ei pitäisi sen takia vuodattaa, sillä Trotski, joka hukutti vereen ainoan aidon venäläisen vallankumouksen, joka koskaan on tapahtunut, Kronstadtin kapinan, ei ollut yhtään parempi kuin se paholaislauma, joka antoi käskyn murhata hänet. Vuoden 1937 virallinen päivätodellisuus. Tietämätön tragedioista. Suurin neuvostodokumentaristi vahvisti kuvin Stalinin viestin kansalaisille. Elämä on onnellisempaa kuin koskaan. Suomalaisten ihanneyhteiskunta 1900-luvun alussa. Kanadan länsirannikolla sijaitseva Sointula oli pieni, mutta sen utopia suureellinen. Valokuva tiivistää hankkeen haaveellisen voiman. Voimme istuttaa kansallisen kulttuurimme taimen uuteen isänmaahan,
jossa meidän ei olisi pakko taistella eläinten tavoin olemassaolomme puolesta. Suunniteltiin jopa valtamerilaivaa, jolla sointulaan siirrettäisiin Suomen kansan kelvollinen osa, kulttuureineen päivineen. Täydellinen epäkäytännöllisyys ja ihmissuhdesotkut sekoittivat sointulan pasmat. Tampereen Lenin museo. Esillä on Edvard Jyllingin johtaman Neuvostokarjalan menestystarina. Puutavaraa ja teollisuuslaitoksia, Kontupohjan voima-asema, paperitehdas, ennätyksiä Neuvostoliiton mittakaavassa. Kulttuurin saavutukset. Jylling oli Suomen kansalaissodan punaisia johtajia. Hän pakeni Leninin Venäjälle. Pieni ihmiskohtalo suuren sosialistisen tähtiteatterin taustassa. Veikö nopea kasvu lähemmäksi inhimillistä onnea? Entä tämä valtava kaalien määrä, mitä se todistaa sosialismin menestyksestä? Uhkaavia sanoja paikallislehdissä. Tällaisten viitteiden perusteella 20 000 suomalaista emigranttia menetti henkensä. Edvard Jylling oli etuoikeutettu. Hänestä otettiin arkistoon viimeinen valokuva. Kuuluisin kumouselokuva, panssarilaiva Potjomkin. Matruusi Vakulintsuk. Marttyri kaikkien heidän puolesta. Rosa Luxemburg. Karl Liebknecht. Saksan vallankumouksen murhatut johtajat. Millainen maa olisi ollut heidän unelmiensa Saksa? Toinen maailmansota vaati 60 miljoonaa uhria. Jokainen heistä oli yksilö. Englantilaiset köyhät haparoivat sirpaleita teollisuuden jätteistä. Kuitenkin sodan jälkeiset vuodet muistetaan toivon aikana, että maailmansota olisi muuttanut maailman. Runoilija Dylan Thomas ilmaisi tuon toivon elokuvan keinoin. Baking the bread to feed the hunger of history. We are the makers, the workers, the farmers, the sailors, the tailors, the carpenters, the colliers, the fishermen. We dig the soil and the rock. We plow the land and the sea. So that all men may eat and be warm under the common sun. Tärkeitä sektoreita teollistettiin. Yhteisen hyvän mahdollisuus, jonka tulevat yksityistämisen aallot murskasivat. Mais il est bien court, le temps des cerises, où l'on s'en va de cueillir en rêvant des pendants d'oreilles. Ovatko kansanjoukko ja yksityinen onni näyttäneet koskaan sellaisilta kuin vuoden 1945 kuvissa? Monissa Euroopan maissa vasemmiston vaalitulos oli mahtava. Yhteiskuntaa muutettaisiin nyt. Sodan uhrit eivät olleet turhia. Ranska. Taustana vastarintaliike.
Vastassa isänmaallisuutta hoilottaneen porvariston hirvittävä petos. Yhteistyö natsien kanssa. Moni uskoi, ettei uusi maailma voisi enää koskaan taantua ahneuden ja petomaisuuden armoille. They'll tell us we can't change human nature. That's the oldest excuse in the world for doing nothing, and it isn't true. We've been changing human nature for thousands of years. But what you can't change, Enid Ellis, is man's eternal desire and vision and hope of making the world a better place to live in. Wherever you go now, up and down across the seven seas from Poplar to Chongqing, you can see that desire and vision and hope, bigger and stronger than ever before, beginning to light up men's faces, bring a lift to their voices. Not every man or every woman wants to cry out for it, to work for it, to live for it, if necessary, to die for it. But there's one here and one there. There's a few down this street, few down that street. Until you begin to see there are millions of us. Italia sodan jälkeen. Sosialismin kantovoima uhmaa tunnettuja lakeja. Vittorio De Sican viisassa komediassa köyhälistö nousee taivaaseen. ...1920-luvun elokuvan näky Genghis Khanin jälkeläisestä, jonka siirtomaaisänät melkein onnistuvat teloittamaan ja joka nousee kapinaan alistajia vastaan. Kolmannen maailman herääminen sosialismin tunnuksien merkeissä. 20 vuotta myöhemmin virallinen sosialismi on lakikorkeudessa. Kuvissa tarjotaan vääjäämättömiä todisteita. Raskaan teollisuuden menestys, sotilasparaatit. Korokkeilla seisoo rakastettuja johtajia. 1949. Kaikkien aikojen ja kaikkien kansojen suurista suurin nero täyttää 70 vuotta. Kolmannes maapallosta, nyt Kiinakin mukana, on osa sosialistista leiriä. Kiinalaisen sosialismin teatteritodellisuus. Erehtymättömän johtajan hyväntahtoiset sfinksin kasvot. Olivatko keskustelut aina näin ystävällisiä? Saavutukset olivat mahtavia. Uhrien määrä historiallinen. Palvelivatko he korkeampaa tarkoitusta, kuten sitä kapitalismin värittämää sosialismia, joka puolen vuosisadan jälkeen näyttää jyräävän jopa Yhdysvallat? Maan, jota Mao nimitti paperitiikeriksi. Mitä Lenin olisi ajatellut ensin kasvavan, sitten kutistuvan reaalisosialismin sateenkaaresta? Olisiko hän ymmärtänyt uusia teitä etsiviä kansalaisia, vai olisiko hän vuoden 1953 DDR:n kansannousun edessä ollut yhtä armoton kuin seuraajansa? Jos Lenin olisi elänyt vuoteen 1960, hän olisi täyttänyt 90 vuotta. Hän olisi silloin todistanut imperialismin vastaisen nousun Afrikassa, Aasiassa, latinalaisessa Amerikassa, kuten Kuubassa,
aivan Yhdysvaltojen kainalossa. En cualquier parte del mundo se dan mujeres bonitas. Vallankumousromantiikan kuvat porautuivat ihmismieliin kaikkialla maailmassa, näkyminä toivosta, joillekin kauhukuvina. Arkisemmin polttopisteessä olivat elämisen pääasiat, jotka olivat vanhassa Kuubassa groteskin rempallaan. Opetus, lukutaito, julkinen terveydenhoito. Menestystarinaan tuli varjostuksia, mutta ytimessä ollut unelma oli kestävä. Ilmankos opiskelijaboksien seinille ilmestyi Leninin rinnalle monta hyvää ikonikuvaa. Niiden rinnalla reaalisosialismin melodraama puree huonosti. On iltamme täynnä välkettä kimmeltä. Mitä Marx olisi sanonut näin suuresta hellyydestä? Ehkä hän olisi naurannut ja ehdottanut paluuta perusasioihin. Vapauden valtakunta alkaa vasta kun työ, jota määrittävät välttämättömyys ja maalliset huolenaiheet, lakkaa olemasta. Palmiro Togliatti on kuollut. Mitä tapahtuu nyt Italian vasemmiston suurille toiveille? Merkittävien kansalaisten hautajaiset ovat yhteenveto menneestä. Aikamatka ehkä jo himmentyneisiin ihanteisiin, joskus myös tulevan ennen. Titon hautajaiset. Jugoslavia viimeiset hetket ehjänä. Kaikki maailmanjärjestelmien päähenkilöt samassa oudossa ja melkein epätodellisessa tilassa. Neuvostohautajaiset ovat oudon kuoleman kulttuurin alkumuotti. Tässä kauaskantoisin Leningradin puoluejohtaja Kirov oli pidetty mies, ehkä liiankin. Hänen murhansa johti Moskovan oikeudenkäynteihin ja miljoonien kuolemaan. Stalin, ehkä asianomainen, suree kuvissa syvimmin. Mahtoiko hän nähdä omankin kuolevaisuutensa, vai oliko hän tällä shakespeareläisellä hetkellä liian mahtava sellaiseen? Hautaan lasketaan ihmiskunnan suurin hyväntekijä ja sosialismin rakentaja. Toisten mielestä haudankaivaja, jonka mainetöiden jälkeen koko ihanne on toivoton. Surun aitous. Tällaisia kuvia on mahdotonta epäillä. Näistä vekkuleista ei tosin voi olla varma. Heavenly shades of night are falling, it's twilight time. Out of the mist your voice is calling, 'tis twilight time. When purple colored curtains mark the end of day, I'll hear you, my dear, at twilight time. 1990.
reaalisosialismi kaatuu kuin korttitalo. Länsi on uurastanut tämän päivän hyväksi 70 vuotta, mutta silti ikuisen katoaminen on yllätys. Mr. President, have you made any real progress, sir? We're not through. Pidäkkeetön tulonjaon epätasa-arvo aukaisee taantuman vuosisadan takaiseen, riettaaseen luokkayhteiskuntaan. Ansaitseeko ihmiskunta tällaiset valtiaat? 1901. 90 vuotta aikaisemmin tallennettu kuva. Johtolanka sille, mikä meni vikaan. Pienin toveririidoista, mutta kuin ennen tulevasta. Meillä olisi jo sosialismi, ellei sosialisteja olisi. Wien, 1932. Oikeisto voittaa vaalit, kuten Saksassakin. Siellä vasemmiston yhdistetty äänimäärä oli suurempi kuin Hitlerin, mutta vasemmisto riiteli. Tulokset tunnetaan. Espanja. Sykähdyttävä kuva kansainvälisestä prikaatista. Mutta miksi tasavalta kävi omaa sisällissotaansa tuhoisin seurauksin? Entä jos Kiina ja Neuvostoliitto olisivat vetäneet yhtä köyttä, kuten julisteissa? Ajatuksessa on myös hyytävyytensä. Kiiltokuvat katosivat samalla hetkellä kuin niin sanottu reaalisosialismi. Mutta hävisikö samalla myös toive toisenlaisesta yhteiskunnasta? Jäähyväisten hetkellä näihinkin kuviin voi suhtautua lempeästi. Ainakin nuo kuvat ovat inhimillisempiä kuin se ihmisyyden historian taantunut tila, jossa epätasa-arvo on tympeä itsestäänselvyys. Neuvostoliiton esineet ja ikonit ovat nyt fänikamaa. Vintit ja kaatopaikat ovat täynnä. In the afterglow of day, we keep our rendezvous beneath the blue. Mutta jäi muutakin. Iso osa köyhistä maailman maista siirtyi takapajuisuudesta moderniin teolliseen maailmaan. Vallitsi täystyöllisyys, halpa asumistaso, perustarpeilla ei keinoteltu. Lukutaidottomat oppivat lukemaan. Äkkiä siirtomaakansojen linnaketta ei enää ole. Kulttuurin ja täystyöllisyyden ihanteet ovat nyt ilmaa. Ehkä Giga Vertovin utopia oli sittenkin tarkka ja tosi. Nollapiste voi historian lakien mukaan olla kokonaan uuden alku. Sillä on kaunis nimikin. Sosialismi. Kuvien tasolla toteutuneista asioista sosialismi on yksi ylevimmistä. Mutta on muutakin kuin kuvat. Mitä olisimme ihmisinä ilman tätä unelmaa? Mitä olisimme jälkimaailman silmissä, ellemme olisi uneksineet? Kuten kuvat tekevät, kuten tämä, matkamme ehkä kaunein, kahden nuoren elokuvan tekijän, hollantilaisen ja belgialaisen, tallentama hetki, Borinagen kaivoskylästä vuodelta 1932. Oh, when you smiling, when you smiling, the whole world smiles with you, baby. Oh, when you laughing, babe, when you laughing,
sun comes shining through. But when you're crying, bring on the rain, so stop your sighing. Be happy again and keep on smiling.